hitoa, että täytyy nostaa rengaspainetta, ei pysy renkaat enää kantajalla. Niin se tulee niin kovaa se kulma. Joo, se tulee niin reunaan. Joo.
saatana mukavaa, kun mennään pitkään niinku just tuo viimeinen, viimeinen kaare, kun kolmosella tarjoaa vaan, niin ei saatana. Sit kun sitä vauhtia alkaa olla niin helvetisti, niin oh, on se vaan mukavaa, ei saatana. Miltä se tuntuu? Aivan virheetön. Kyllä se on mukavaa, kun voimaa on. Tämmönen kisan jälkeinen haastattelu vielä tähän, että miltä se tuntui niin kuin, että yllättävän paperia oli. Tämä niin kuin olotilaan näin, niin oli joo.